No en mä tiedä, onko se yhdessä drinkissä, mutta se menee vedä persi. No ei tänään pitänyt aikaa semmoista, mutta eikin tiedä, mihin se riittää menee. No niin, olemme päässeet Pariisiin ja otin siis Airbnb-kämpässä. Me saatiin se. Me mennään sinne niin ovikoodi kanssa, avaimia kanssa. Sitten toi, se on ihan niin sekainen, että sitä ei ole siivottu. Ja nyt me ollaan nyt sitten... Niin me piti lähteä sieltä Airbnb-kämpästä, koska se nainen tuli siivoamaan. 2 hours. Oui. Ja joo, toi kämppä oli kyllä ehkä vähän pettymys, koska toi... Ihan eri kuvissa. Joo, se oli ihan eri kuvissa ja me muutenkin niinku ajateltiin, että se olisi vähän just freshimpiä tälleen, mutta siellä oli paskaset niinku oikeasti. Siellä oli kusta siellä jossain niissä lakanoissa. Kyllä se suihkutila on ihan hyvä. Okei, no se oli hyvä. Ja muutenkin tää siis matkakin on ollut tosi niinku stressaava. Metros oli niin paljon väkeä, että me ei mennyt oikeasti päästä sieltä pois. Se oli niinku niin lähellä, että me niinku jäädään sinne jumiin. Mua oikeesti pelottaa. Katsotte, voitte kautta kuvata sen vaan nyt pääsee. Jos siellä on mun tavaroita, niin... Vähän niinku... Mihin Iiris oli menossa? Oliks Iiris menossa tonne? Mä oon käännyin. Onks se siellä? Onks se siellä? On. No niin, nyt ollaan päästy toi oikeuksien kautta. Uberi, siis mä oikeesti... mukana, mutta olis... Oh, no. Me oikeesti niinku juostiin tonne. Ja se siivoja oli siis edelleen se Airbnb-kämpäs. Ja joo, tää sataa. Ei oo mikään kellään kauhean niinku mikään rentofiilis. Ja nyt siis meillä on ihan järkyttävä kiire sinne meidän varaukseen, koska siinä se vartti vaan otetaan. Meidän piti ottaa siis Iiris ja Josemeli niinku kahteen eri taksiin. Meidän piti ottaa niinku... Erit, koska me ei ehditty, jos me pitäisi joku Uberia tätä voinut enää maksaa tai niinku peruuttaa. Me kyllä ollaan siellä varmaan myöhässä. Siis mun tärisee kädet. Meillä on nälkä. Yeah, yeah. Siis tää oli nyt niinku oikeesti ihme ja kumma. Toi Uber kuski siis vaan peruutti ja peruutti tossa niinku silleen, et ei ikin tiu aja punaisia päin, se oli ihan sairaa niinku. Siis se peruutti ehkä jo 100 metriä. I do this for you. Kivat silmäpussit. Tumpat silmää nyt. Siis ihan valtava koko pitsat. Hemmiruona on aika pieni. Jaa. Okei, tää on vasta ensimmäinen päivä periaatteessa, koska toi eilinen päivä oli niin, se oli peruttu. Me päästiin kyllä Libertinoon ja siellä oli ihan kivaa. Sitten me ei menty illalla enää, kun me piti mennä semmoseen klubille, semmoseen promoottorin kanssa, koska täällä ei niinku pääse periaatteessa ilman niitä semmoseen promoottoreja niin klubeille. Juu, tänään sit uusi yritys ja me tultiin aamupalaa tämmöseen, se on ihan sikka kivaa paikkaa. Oi, tää on niin söpä. Me ei kestetä tässä äsken, kun me oltiin Mäkkärissä. Annika meni vessaan ja otti kahvia. Niin hirveä välikohtaus taa. Niin joku otti tästä tämmöseen rautaputken, se äijä. Joo. Sit se vaan alkoi niinku, näytti sit, että se alkaa niinku hakkaa sitä. Ei se sovi se rautaputken. Joo. Me oltiin vaan tälleen jää.
Ja eilenkin metrossa oli joku kauhea juttu. Ja... Mennään tuonne päin. Mut juu. Shopping drinks, happy hour. Alkkikset täällä. Ei täällä se ollut happy hour, mutta se oli vaan happy hour for happy girl. Ai. Eikö mun mielestä nyt just on happy hour? Kello tän verran. Aika tuju. Tujun pistoksessa. No okei, nyt kello on jo 10. Mä en tajua, mitä tää päivä on mennyt näin nopea, mut siis me oltiin 7 tuntia shoppailees. Ja nyt me ollaan valmistautunut tää varmaan joku... Ei edes kauaa, mut siis tässä vaan kestää. Nyt me ostettiin 3 € viiniä, joten... Maistuu kyllä. Inokuntun kinkkuu, sit tää tämmöstä juustoa. Ja semmosti kans roseviiniä. Ja nää kaikki maksui niinku yhteensä 23 €. Niinku 2 viinipulloa ja sit vielä juustoi. Hyvä Iiris. Mitä? Voiko joku tunnistaa tän omakseen vai onko sun? Varmaan sun. Vai onks tää, kenen tää on? Ihan koska me ollaan täällä sisään tekellä. Mä oon niin. Onko krapula? No niin, nyt on... Mikä päivä tänään? Sunnuntai. Eilinen ilta. Oli tosi kivaa, mut siis yhdessä kohtaa iltaa, niin mulla alkoi niinku silleen näkö vähän niinku heittää ja sattuu silmiin ihan sikana. Mut siis mulla niinku meni yhtäkkiä vaan. Mä join siellä ehkä... Koko illan aikaa mä join 4 juomaa ja yksi niistä oli niinku shotti ja 4 aamuun silleen, että aika vähän, että kyllä mä niinku enemmän yleensä just illan aikaan juon. Me mentiin siis sen promoottorin kanssa sinne paikkaan. Meillä oli niinku semmonen VIP-table siellä ja me kyllä katsottiin koko ajan, kun ne niinku kaatoi ne juomat meille. Ja tälleen, mut ei sitten tiedä. Mulla oli tosi kivaa ja meillä oli tosi kivaa, kun tanssittiin siinä. Sitten yhtä kivaa, kun heittää silleen niinku näkövää. Mun piti koko ajan räpyttää silmissä, että mulla on varmaan vaan niinku noin fiilarit jotenkin kuivunut. Mut joo. Niin, sit yhdessäkin mä menin, niinku mentiin sit tanssilattiot ylös ja mun on niinku oikeesti pakko. Siis niinku mä en pysynyt enää pystyssä, mulla alkoi niinku näkö heittää sillä ihan sairaasti ja mulla ei ikin ollut tommoista olla aamulla siis oikeesti. Musta tuntuu, että mulla olisi ollut niinku silmissä silmälasit. Eikä mulla ollut. Nyt silmälasit niinku tässä on se, mustat. Mä näin silleen. Se oli tosi pelottavaa. Ja meidän Airbnb-kämppä on ihan niinku latinalaiskortteleilla. Jos tiedätte, jos ootte käynyt Pariisissa, niin tosi hyvää paikalla. Tämmönen. Tästä mennään sisään. Huhu. Tässä niinku, missä me ja Annika nukutaan. Sitten Jose nukkuu tuolla. Tässä niinku olohuone.
ne on kaikki kammat. Tää oli siis ihan järkyttävä näköinen, mut nyt jos se siivostaa, niin kattokaa jotain hanaa, tää on niinku niin läppä. Tästä saa pelkkää niinku kylmää vettä, tai ei liiku mihinkään. Tässä on meidän keittiö. Mä nyt sit täällä on vessa, mä en nyt, okei, mä näytetään, koska tää on aivan hieno juttu tässä meidän kämpäs. Tai siis kylpyhuone. Tämmönen, tossa tosi hyvä valo, just meikat. Mut toi suihku on niinku aivan paska, siis sieltä tulee vaan semmoset ihkusadet. Rappuset ylös. Ja tää on tosi kiva. Ja tää on niin siis hauska. Tää on niinku kaapissa vessa. Ja tossa on kans tommonen samanlainen hana. Joo, taas tuli vessa. Mä varin rullaa, kun se on loppu. Pickpocket, eh? Okay. Yeah. A lot of pickpocket in this... excuse me. Because a lot of tourists and your phone and your bag, you know? Yeah. Kuvaussessiot meneillään. Cute. Oo, ihana. Oikeesti sika hyvä. Hei, oot Arsia vai? Ei jumalauta. Iiris sanoi, että tämä päivä meni hyvin. Tuossa ovessa on joku vika, kun ei se... Taas. Another one. Noin. Joo, hyvä. Day 4. No niin. Neljäs päivä lähtee käyntiin ja me lähdetään Louvrelle päin. Mä oon ite ollut Louvressa yhä kerran. Mut sitten on joko aikaa. Ja muistan, että mä en kiinnostanut yhtään silloin mitkään. Nyt on silleen vähän eri motivaatio. Taidet kohtaa yms. Wow. Nyt täällä ei ole vaikka yhtäkään väkeä. Hey, let's go. Tosi hyvä. Joo. Hei, siellä se hymyilee. Kattokaa, te voitte katsoa tätä kamerasta, niin olette lähempää se. Wow. Onneksi laittoi nyt korkkarait. No niin, me tultiin nyt syömään Ruvlesta. Louvres toi oltiin 4 tuntia. Melkein. Ja se oli kyllä ihan kiva. Vähän raskasta, kun toi. Siellä on niin paljon ihmisiä. Ja sit sattui jalat. Nyt me tultiin syömään tämmöisiä kuin La Perla. Ja mun kaveri sanoi, että tää pitäisi olla tosi hyvä. Me ollaan niinku tässä ulkoon, kun tuolla on tommoset lämpöjutut. Tää on niinku italialainen. Jee. Yeah. Me saatiin ilmaiset limoncello shotit. Siis mulla on mennyt paljon testaa. Mulla on mennyt 490 euroa tässä. Ei mut kun nää vaan. Ei mut sitten. Mulla
Siis tää takki oli niin ihana. Mulla ei niinku oikeastaan yksinkertaisesti mahu enää noihin laukkuihin. Nää. Kestää katsoa tätä Ansku-vlogia, kun mä näen tämän varmaan ihan... Wei! Kuru! Katsotaan pohjaa. Turn the lights on! Mihin me mennään nyt täältä? Bollinger. Poffinger. Yes. Siis mä en ajatellut, että 25 senttiä on niin kuin näin paljon isompi kuin 24. Mutta toi tommosessa pikkuviinilasissa myös. No juu. Siitä on vähän isompi. Toi näyttää just joltain... Olen suomalainen. Otettiin semmonen meriruoka, semmonen jaettava juttu. Sitten mä otin etanoit alkuun, tai me kaikki otettiin melkein etanoit alkuun. Niin jo, noni. Tää maistuu meidän. No niin, voitte sanoa teidän mielipiteet tosta raflasta? No se oli kokemus. Kokemus. En tiedä, söisinkö uudestaan. Tai en nyt himoitse ainakaan sinne. Se oli niin osteri. Juu. Oikee. Tomaattipitsi. Joku pakastipitsi. Viimeinen ehtoollinen. Moi ei. Viimeis kotiparissa tosi polaroidityössä. Oi joo, maistikaa semmoista korttia, just maalaus. Mut juu, nyt on vikapäivä. Lähdemme pian lentokentälle. Me ollaan nyt monta martteras, mutta meillä on aina yli joku vartti aikaa täällä, kun mä kerrokaan mentysin kirkolle. Se on vähän jännittää, tehdäänkö me meidän junaa kotoi. Se lähtee ihan sika myöhään. Tai silleen niinku nopeasti sit siitä, kun me niinku lento on laskeutunut. Mut joo, oltiin jossain ruokapaikassa, joka on hyvä. Tää sakrasoirin, mut kaikki muut ruokapaikat on tosi hyviä. Paitsi toi eilinen muu tuli vähän huono olo, siis ja Helmillekin. Ostereist. Joo, ei ole hirveä. Oli kokemus. Joo. Tää on tämmönen, okei, okay, let's go. Päästiin taksiin. Se pieräski takisiin.
siis tää metromatka tossa alussa oli ihan järkyttävä, kun tossa keskustassa tulee niin paljon väkeä. Siis me vaan murskattiin ja nyt onneksi tässä ei enää ole paljon väkeä, että on vähän tyhjä melkeä. Me ei mietitty, siis kun me tultiin keskustaan tuon metroon, niin päästä siis ulos. Siinä oli niin saatanasti väkeä, niin niitä vaan tuli koko ajan lisää sieltä. Ja... sekin huusi äsken se mies vaan meille niistä laukuista. Mutta juu, Finnairi myöhästyi tunnin, joten myöhästyimme siitä meidän junasta, mikä meidän piti mennä siis Tampereelle sitten seuraavan päivän niin kuin Poriin. Mutta joo, nukuttiin sitten lentokentällä, se oli aika cozy ja mä tulin kyllä kipeäksi, koska se oli niin kylmä. Mutta juu, oli kyllä sairaan upea matka ja niinku, tajus kuinka paljon ikävöitä tätä, että niinku, ei ole päässyt 2 vuoteen matkustelemaan. Matkustelu vaan niinku, avartaa niin paljon silmiä, kun näkee uusia paikkoja, tekee uusia muistoja. Ja se, että tutustuu niinku, uusiin ihmisiin, vaikka ne olisikin hyvempiä tuttavuuksia, mutta silti oppii uusia asioita ihmisistä ja kielistä ja kulttuurista. Ja... itse mä oikeastaan kaivannut tätä. Yeah.